350. In 3 of those since that was written. Like that was... Niin hän sai 3 kertaa sitä terapiaa ja is this in total or? No, that was when this was written in March, and I was asked to put demands at the end of the day. I asked to put for a minimum. Yeah. So euro. So is at the moment 3 have happened, so it will be 3 times that. But I wasn't sure what to say to the court because at the time of writing. So this is one session 350. Yeah, and. Eli siellä on kolme psykiatrian tapaamista ja ne on 350 € kerta, niin 3 kertaa 350, niin siitähän tulee 1050, eikö vaan? This was written on the 10th of March, so you know it's the matters dragged out. Kun hän hai lähetteen sinne maaliskuussa. 3 kertaa 350. Juu. Ja ennen kuin annan vastasten, kun nämä täsmenty vasta tässä, niin vastata tietenkin eksaktiin vaatimukseen, niin haluatteko kertoa, miksi katsotte, että Erkki ja Eri vastasten tulisi korvata teille nämä tämän oikeudenkäynnin asianosaiset? So before we give room for Pasanes to give their insights, so would you like to give some grounds? What is your take that why the Pasanes should be in charge of these expenses? Oh, there's more expenses. This is a completely frivolous case taking that. But we're not talking about the expenses. We have noted so far. This are directly caused by them. I fell ill due to stress, which was suggested, but told me to be by the doctor. I collapsed and was vomiting blood in my hallway, and had to go for ambulance call. That was due to stress. I have had to see my psychiatrist once a month to this, and to check on medication I'm taking due to the stress of this and discuss the matter. It's directly caused by them trying to bully me in the court. Okay. And lie to the court. So they should. Ja Fluff siis perustaa vaateet siihen, että hänen lääkärissä käynti Mehiläisessä on se suorana johtuu siitä stressistä, mikä aiheutui tästä, kun tämä asia lähti liikkeelle. Eli hän romahti ja ilmeisesti myös vahingoitti. Hän kävi joku onnettomuus, hän oli kaatunut sitten, kun hän romahti siihen. Eli ne kulut yhtä lailla kuin se, että ne terapiasessiot, niin hän vetoi siinä, että tämä johtuu ihan täysin siitä stressistä, mikä on aiheutunut, kun hän sai tietää tästä, että on nostettu tämä asia. And in part, the psychiatrist is because of the slander about the children. Pyydän teitä sanoa eksaktit vaatimukset, Fluffin vaatimista Lyhyt lausuma siitä, että hän jo viime talvena, ennen kuin siinä vuokrasuhteen alussa ilmoitti, että hänellä on PTSD, eli Post-Traumatic Stress Disorder. Hän ilmoitti siitä. Jo silloin, kun vuokrasuhde oli tämä ensimmäinen voimassa oleva vuokrasuhde. In the winter that you have the post-traumatic stress. So they have received that. 17. marraskuuta hänen irlantilainen avustajansa Orla Barrett kirjoitti, että vastaaja kärsii PTSD:stä. Eli nämä sairausoireet ovat olleet jo silloin, ja hän on käynyt tämän Veli-Matti Kaupinmäen luona jo aiemmin syksyllä. En tiedä milloin, mutta tämä Veli-Matti Kaupinmäki otti minuun yhteyttä. Joten nämä vastaajan esittämät vaateet meitä kohtaan ovat täysin aiheettomia. Niistä perusteettomina. Haluatteko erityisesti määrästä jotain lausua vai without grounds? Vastaaja olisi välttänyt nämä oireet, jos olisi muuttanut hänelle tarjottuun asuntoon. You would have avoided these symptoms had you approved the flat that was offered to you.
tell him to stop. What's the word? Like that's a direct lie. Like he's misrepresenting something in a deliberate way to make me look unreasonable to the court. However, the flat was gone 24 hours after it was offered to me. And it was not ever there again. And that's important. He was trying to fake this. He's trying to bring this up. And it's Bluff halusi kommentoida tähän. Okay, we're not continuing that discussion. So they got the claimants and they gave reply. So we're not continuing. We will move on. So we're not going any more deeply into this because we have the actual matter upcoming, and they will come up. They will come up when we have the evidence. Testimonials. Vasasilla oli eksakti yhtä lailla kuin Fluffin puolelta, niin tuli se matkakulujen määrä, se oli se. So we have now the costs. Costs are covered from both sides. Joka tulee suoraan laista, jota he vaativat. Haluatteko Fluff kommentoida niihin? Do you have any comments on their compensation claims, on their travel costs and the court fee, which is actually everybody gets it bounded by the law? I refuse everything, as this is an action based in fraud and deceit and discrimination. Okay. You know. Hänen kommenttinsa on, että hän kieltäytyy näistä kaikista vaatimuksista, korvausvaatimusta, koska tämä perustuu petokseen ja valehteluun. No niin, perusteellaan kiistetään. Tämä on tullut sen 2 kerää. Kiitos. Noin. Hyvä. Nyt mä oon saanut sieltä Good, so now ne auki olevat. we have the numbers now. That's important. Määrälliset vaatimukset In kirjattua, euros. joten voidaan jatkaa So we can eteenpäin move on. kiitoksia niistä. Ja sitten olisi tarkoitus mennä eteenpäin ja erityisesti keskittyä siihen todisteluun, jota siellä on. So now we will move on especially into testimonials. Rauhassa läpi. Mietin sitä, että nyt kun näemme, että asian käsittely tässä menee eteenpäin omalla tahdillaan, niin olisiko meillä syytä pyytää todistaja tuolta käymään ja kenties antaa hänelle jonkunlainen arvio, ellei hän halua ehdottomasti istua tuossa aulassa. Niin minä voisin kysäistä häneltä. Ja toki jos tarvitsette pitää taukoa, käydä vaikka hakemassa vettä tai muuta, niin se sopii toki tässä kohtaa. Mutta muutoin niin voitaisiin mennä vähän verran eteenpäin ennen varsinaista isompaa taukoa. Mutta jospa minä pyydän tuon todistajan, että me voimme vähän hänelle antaa väliaikatietoja, niin hän ei sitten joudu tuossa odottelemaan. Jos haluaa käydä vaikka jalottelemassa. There's only one, correct? Yeah. In the paperwork I received, there's only one. Oliko hänen kysymys onko siellä on 1 vai 3 todistajaa? Anna Vuorivirta. Yeah. So only one. And is on the timeline I have from the court, Erkki, the Passamans are supposed to go first. Is that we changing the order? No, we're not changing it. No, she will come in now. Okay. Joo, hän vaan varmisti sen. Pitää paikkansa. Hyvä juttu. Niin päästetään todistajaa vähän rauhoittelemaan, jos sitä haluaa. Toki hän voi odotella tuossakin kuinka vaan. Hei. Nyt meillä on sellainen vaihe tässä käsittelyssä, että me tästä jatkamme eteenpäin. We are moving on. Omalla tahdilla ja ajattelimme, että pyydämme sinut tähän käymään ja annetaan aikatauluarviota, jos you can visit now. Can we give you some schedule?
käydä jossain jalottelemassa. Täysin mahdollista on, So että, if you että want odottelet tuossa to have a tietenkin break, ja- you ja can sit here or aloittaa outside, virukkeita or kahviosta if tai you muuta, need to mutta go and get something to drink. niin vielä me siis lähdemme käymään asiaa ja sitten me kuulemme ennen todistajaa asianosaiset kaksi And then henkilöä, before the testimonial, we will hear both parties. iltapäivälle varmasti menee. So this will go on into the No ei kyllä, into afternoon. en kyllä enempää, mutta pitäisikö meidän sopia joku So maybe we should checkpoint johonkin kohtaan, jolloin we could oltaisiin have a sitten checkpoint viisaampia. time when she will come back. Mekin, että missä ollaan menossa. Toki mekin tarvitaan täällä salissa olijat sieltä Of course, we will need a break here as well. Se on jonkun I verran, forgot to että buy water. vielä osaa ihan arvioida, kun ei ole lähdetty käymään, että kuinka paljon Because it's hard to estimate. Maybe sometimes we're quick, depends on the or sometimes things go the long way. It's too early to say. Päivään ovathan itsekin just silloin tauollaan. Nyt on vähän hankala kyllä antaa noita askelmerkkejä. Mutta jos sä esimerkiksi tunnin käyt, jos sä haluat tulla tässä pyörähtää, vai oliko ajatus, että menet johonkin pidemmälle vai tähän lähi? Ei mun pakko pidemmälle. And she will be Silloin ollaan nearby. varmaan vähän viisaampia. So within an hour she comes back, and then we'll see if we're ready to have her coming. Muutetaan kurssia, jos tarvetta on. Hyvä. Niin ei tarvitse sitten, voi vähän käydä vaikka ulkoilmaa nauttimassa, kun siellä on niin kiivasta. Noin. Hyvä. No niin, todistaja pääsee vähän jalottelemaan. Niin. Yeah, she gets to wait outdoors or outside. She comes in about 1 hour's time. Hyvä. Eli vaatimukset ja niiden perusteet on tosiaan tiivistetysti kirjattu ja ne on silloin viimeksi keskusteltu. So materials have been summarized. They've been discussed through last time, and now we got the euros. Ja amounts. totesin, niin They are tänään important. käsittelyssä keskitymme tähän todisteluvasta. So we will now focus on testimonials. My Niin materials sitä ennen ajattelin vaan, että onko jotain lausuttavaa sitä ennen. Sen jälkeen on tarkoitus lähteä käymään So you're niitä happy. asiat. I had to clarify a lot of errors because she didn't even Nyt mä ohjeistan käsittelyä. what the witnesses being called. I wanted the judge to tell him. Okay. Like, it's Yeah. the dates and stuff. Fluff on osittain hän ei ole tyytyväinen siihen materiaaliin, mitä hänellä on siitä saatu. Siis ilmeisesti, mitä hän on Vuorivirran kanssa aikaisemmin keskustellut, että kun hän joutui sit niitä korjaamaan ja selittämään. Mistä hän on? So the material, Täällä on kaikki teidän jättämät kirjalliset todisteet täällä listalla ja me käydään. they have all the written testimonials on their list. I'm aware Everything of is there. that. It's more that my representative the last time was unable to discuss it. Okei, hän vaan totesi jo, että hänen edustajansa ei viime kerralla pystynyt kunnolla käsittelemään tai keskustelemaan asiasta. Hänen näkemyksen mukaan. Läpi. Nyt on tämän asian pääkäsittely. Because this is the main hearing, so now we will be going through them. Valmistelussa vaan listataan asioita. In preparation, we are just simply listing things. Eli nyt on juurikin se tilaisuus. This is the opportunity and the time for you, both parties to. Juuri tarkoituksessa sanoa, että käymme niin, eli aloitamme normaalin tapaan kantajan kirjallisilla So todisteilla. we will start the normal place. We will start with the bearer's evidence. Ja jolloin he saavat ensin ilmaista yksi asiakirja When kerrallaan, they mitä will tässä first ilmenee heidän mielestään, ja sen jälkeen explain saa how they see kunkin things, kohdalla and after sanoa that, oman kantansa. you will get your opportunity. Mitä siitä hänen mielestä ilmenee tai We start ei with them ilmene. now. Ja vastaavalla tavalla Yeah. käymme Lahdin Their evidence is Yeah. destroyed.
asiakirjat läpi, jolloin hän saa ensin lausua, mitä siitä ilmenee hänen mielestään, ja sitten Erkki ja Eri Vasanen saa vastata, jos lausuttavaa on, mitä ilmenee. Eli nyt voi jättää ne paperit pois, kun aletaan käydä, mutta nyt minun kysymykseni on se, että onko teillä käytössänne teidän omat kirjalliset todisteenne? So now, just to confirm, you have your written testimonial. You have all the material. Yes. In A, B, writing. C, D, onko ne kaikki Yes. siinä A, B, C, D. käsillä? I have a statement here as well. Kyllä. Hyvä. Koska nyt useimmiten silloin kun on asianajajat, niin he heijastavat ne sieltä omilta koneitaan siten, että kaikki nähdään ne minulla. Often when we have solicitors with us, so they actually show them on the screen, but we don't do it this way. So you, just to make sure that you have the same material. Yeah. Niin se on tärkeää, mutta It's ei. important. Lapilla oli myös tosiaan So you have them. erinomaista, jolloin Great. minun puolestani meillä ei ole täällä yleisöä. We don't have audience. Heijastaa, We don't need to use the screen. ei tarvitse heijastaa minun puolestani. Mä avaan myös täällä omalla koneella ja katsomme kaikki samaa asiakirjaa. Kuinka Vasassa onnistuuko sen? Arvon puheenjohtaja, voiko tämän käydä niin kuin kronologisessa järjestyksessä, siinä aikajärjestyksessä? Teidän oma. Niin, meidän omat todisteet. Voimme, toki sinähän ei We will be doing this in chronological order. Ei me ole numerojärjestykseen tai kirjanjärjestykseen. Chronological order. Ilman muuta, katsotaan vielä. We would get logical idea how things have gone. Oliko From your side as well. siinä käsillä nuo Vasasten So you have received their messages, have you them in writing? Which means from Vasanen. Any messages? I have the ones that are referenced in the exhibit. Okei, hänellä on siis ne, mitkä on, käytetään viitemateriaalina, niin hänellä on ne viestit. Joo, ne hänellä on. So you got them last week. Hienoa, kyllä. Tärkeintä on vain kaikki. Kaikilla on esillä. Okei. Ei ole viitemateriaalista kyse, vaan kirjallisista todisteista. So, written testimonials, evidence. Täsmällisesti. Täsmällisenä terminä. Katson vaan, että saan tuosta. Mutta ennen kuin lähdetään valmistamaan vielä, että onko te ette ilmaise tahtoanne pienelle taululle, niin jätkö jonkun verran vielä eteenpäin ja katsotaan sitten, missä kohtaa on tauon tarve. Ja jokainen ilmaiskaa kuuma päivä ja näin, niin taukoja pidetään ilman muuta. Ei tule huono olo. Mutta hyvä. Eli Erkkiä ja Vasasten kirjalliset todisteet ja toive oli esitetty, että jos ei mene numerojärjestyksessä, niin ilmaiskaa aina selkeästi, minkä numeroasiakirjan otatte käsittelyyn, niin millä aloitatte? Aloitan sähköpostilla 15. heinäkuuta 2022. Mikä se todistenumero oli? Tämä on todiste 8, ylimääräinen todiste. 8. It's an extraordinary evidence. Ja katsotaan, että lapsaa sen Number myös 8. käsille. Number 8. Eli nämä on niitä 2 sähköpostia, jotka on välitetty 2 emails viikolla ja siellä oli from tiedostot numeroituina, niin siinä numerossa olisi se 8, There jolla are aloitetaan email oikeastaan attachments. hieman numerojärjestyksestä. Eli ensin sitten kun saa esille, mutta ne on ilmeisesti sähköisenä siinä. Tässä on sähköinen. Pitäisikö they meidän have them sitten, electronically. onko helpompi heijastaa kuitenkin, koska se onnistuu niin, että siitä pistetään vaan toi verkkojohtokoneeseen. Mitä tässä Should kokeillaan? Vai we löytyykö still Lapilla use the esiin? screen? Is that okay? I would like that, yeah, that would be useful. No, Fluffin mielestä se voisi olla hyvä idea No niin, sitten kokeillaan. tästä. We can try. Joo. Eli sieltä Siinä on se piuha johto, varmaan. joka on se.
Joo. Onko se kolmonen? Kolmonen lappu. Niin sitten ollaan varmuudella siellä, seurataan samaa asiaa. Just to make sure that Oliko siinä valuksessa lopussa? it's a practical thing, so we can all follow the same Nyt thing. tulee näkyy. Kolme. Hyvä. Sitten pitäisi tulla. Tuleeko se tonne vai onko meillä tuossa tässä salissa ruutua tuossa alla? Noin. Yeah, Hyvä. it's there now. Eli nyt näette, että pystytte seuraamaan sieltä aina, So do you see it? mitä todistetta käydään. So this is the email from Friday, so I think. Sulla on se nyt oikein kahdella ruudulla omana ja seuraan tuota. Noin ja. Noin, tässäkin jostain nyt näkyy taas. Eli kirjallisten todisteiden esittely tapahtuu siten, että ensin meillähän on tässä kaksi riitaista teemaa tässä oikeudenkäynnissä. Se onko syntynyt uusi vuokrasopimus 1.9. eteenpäin. Ja sitten toisaalta se vuokramaksu oli hyvä enemmänkin. Se on riidatonta, että kevään vuokra tuolla maksamatta. It's one instant Mutta se on enemmänkin regarding the actual rental contract, mutta joka tapauksessa. and the other one is the monthly rents. But we do it step by Niin step. nämä mielessä pitäen, niin ensin Consider, se nimeäjä, eli tässä tapauksessa so considering this, vastaiset pääsette ilmaisemaan käräjäoikeudelle, että mitä tästä asiakirjasta Pasanen, they will ilmenee present their ideas on that, liittyen tähän meidän and oikeudenkäyntiin. then you get your opinion. Ja sitten tuossa saa lausua sen jälkeen. Eli siinä on sähköposti. So Olkaa hyvä. first email. Tässä tällä sähköpostilla haluan tuoda ilmi sen, että tämä seuraavana esitettävä vuokrasopimus perustuu tähän Flappin tekemään ehdotukseen, että hän maksaisi kerralla 12 kuukauden vuokran. Based on Fluff's suggestion, proposition that Ja he would pay se meidän 12 months rent in advance as it states there. Good that you have this in tämä vuokrasopimuksen luonnos perustui tähän lupaukseen. And the way the rental agreement was drafted was based on this proposition. Lying again. Emme olisi muuten Otherwise, I would not have. Hyvä. Ja sitten se on vaan, mitä tästä ilmenee. Muut jätetään sitten So loppulausuntoon ja then- semmoiset johtopäätökset. Hyvä. Good. Haluatteko lausua Fluff, tästä? you have something to say about this? Mitä teidän mielestä tästä ilmenee tai ei? What do you see here, or what do you not see? I see someone lying by omission to the court. For a start, if we're going to do it in chronological order, we should really begin in May when the Passanins invited me to a new rental contract. And it was discussed clearly and openly regarding my returning to Dublin to Vain tämä teksti, jota tarkastelemme. Niin We are only observing if it's this about text this, now. if it's about this is once again the Passanins attempting to deceive the court, as there is an exchange in email where it is discussed that there was always simultaneously two agreements agreed, whereas if the delays with the sale of the Dublin apartment continued, the 840 monthly would continue as was originally invited and agreed on in May of 2022. So to try and bend time and reality to say that this is all there was is fraud and perjury. Hänen mielestään tässä jää paljon tietoa siitä, mitä todellisuudessa tapahtuu. Tästä ei ilmene. Siellä on paljon eri tietoa, eli tämä on niin kuin, no hän käytti sanaa petos siinä. Ja olisiko niin, että pitikö nyt hän sanoi ne perustelutkin jo siinä, mutta olisiko niin, että käydään myöhemmin. Eli siis hän sanoi näin, että ensinnäkin että keskustelu ihan alkoi jo, kun hän viittasi siihen, että kerta nyt tämä tehdään kronologisen järjestys, ne oikeasti alkoi jo toukokuussa. Ja sitten hän sanoi, että se 840 euron
ja 12 kuukauden vuokran maksu, niin se oli ajatuksena perustuu siihen, että asunnon myyntiin Dublinissa, että se oli niin kuin siihen linkitetty. Joo, ei siinä muuta ollut tässä vaiheessa. Otherwise, I wouldn't be in possession. Sitten eteenpäin, milläs numerolla jatketaan? 7a. We continue with 7A. Joo, eli se on siellä. Lease agreement. Siellä tämä vuokrasopimus luonnos nimellä, eikö vain? Tai That's a draft. That's a tentative draft. It's tentative. They took money for it. Who? The agency? No, the Passmans. Aha. Well, you did that. No niin, eli Started. koska tämä prosessi eteni sillä lailla, että LAF toivoi, että olisi tällainen alustava vuokrasopimus, joka tuossa lukee Tentative Lease Agreement, ja sen lisäksi samana päivänä minä lähetin tekstiviestin, jossa sanoin, Mut mitä tästä ilmenee? no, tässä ilmenee se, että tämä on alustava vuokrasopimus, So here what we ja see is siinä, the että draft lease agreement. se 10 080 And euroa, 10,080 joka on euros sen vuoden vuokra, jonka hän lupautui annual maksamaan, rent. että se maksettaisiin that välittömästi. it would be paid immediately. Joo. Ja oliko se niin, että se oli toisessa kahdessa osassa tuo asia? Kyllä, ja tässä on And there are two copies of this. 7b, ja 7B. täällä näkyy tämä And lisäys, there's amendment. jossa totesimme, että tämä sopimus astuu voimaan ja Stating that the agreement will allekirjoitetaan commence vuokranantajien toimesta and sen be jälkeen, kun FLAF on kykenevä täysin when FLAP maksamaan has been able to pay ne all velvollisuudet, joita on obligations mainittu mentioned in tässä this agreement, the rent. vuokrasopimuksessa. Ja tämä oli meidän ehdoton ehto And that was tämän their vuokrasopimuksen unconditional condition allekirjoittamiselle. for Ja joka them tässä to on sign the Riina contract. Tässä on todistelu siitä. Line for the court. Haluatteko kommentoida Would you like to tätä comment asiakirjaa on kahdessa this, osassa? Eli laitetaan on vielä se. this contract now? Eli tää mentiin jo. Eli se There is 2 copies of that contract. There was 2 versions. There is the yearly and there is the monthly. I was originally invited to the monthly, and that was agreed, and I agreed to that. And then subsequent to the invitation to renew the contract, after advice from friends, I decided to return and sell the apartment in Dublin. Everybody knows property can go a little bit, you know, it's never an easy journey. So I was very clear in discussing that with the Passmans, and I even directly said that in the months that it was involved, that there may be disruption. It was okay, but I would do my best. However, I liked their home so much, or more the area, that should the sale go through, I was curious to see if they would be interested in a year up front rather than the monthly, or if, you know, we ran into trouble with the sale, then we would continue the monthly as had originally been invited, which is why in email and why in my exhibit to the court there is that rental agreement, and then there is the second version, which is a resumption of the normal, or a continuation of the normal 840 agreement. And it's very clear in communication that Erkki is, as he seems to be the one writing the emails, is aware of both the sale, the delays, as I forwarded him emails from my property solicitor. I kept him updated on the whole process, so he's aware of the delays and he is agreed to them. Elikkä siis pääasia, hän sanoi
tärkeä, siis ne juuri näin 2 versioita. Ensimmäinen versio oli se, missä on se kuukausivuokra mainittu erikseen, ja sitten toinen versio oli se, missä, tai ehdotus tässä, että tämä maksettaisiin vuoden vuokrat etukäteen siinä tapauksessa, jos hän saa sen asunnon myytyä siellä Dublinissa, koska